ei lainkaan hassuli paikka kyllä tämä. Tähän me jäädään kahvittelemaan. No mutta tervehdys taas ja tervetuloa pienelle metsäretkelle. Tällä kertaa ollaan tarkistamassa luonnon antimia tämmöisestä yhdestä erämaa-alueesta. Tuossa jo startti oli aika lupaavaa, että löytyi pari kantarellia ja hyvä mustikkapuska, niin oli ne pakko sitten kerätä talteen, vaikka ei ollut edes suunnitelmissa jäädä heti siihen, vaan jatkaa syvemmälle metsään. Kun täällä on semmonen erämaa suolampi ja siellä pitäisi olla hillaa, niin me mennään tarkastamaan se. Jaha, ja taas matka pysähtyy tähän näköjään, koska täälläkin on kantarellia, mutta ei mitään. Noukitaan kaikki talteen mitä löytyy ja jatketaan sitten aina sen jälkeen matkaa. Nämä on varmasti puhtaita sieniä, ollaan oikeasti niin syvällä metsässä nyt, että tässä ei ole mitään isoja teitä lähdetty milläkään ja ympärillä on oikeastaan joka suuntaan melko lailla metsää. Puhdasta maastoa. Tuossa oli yksi kyllä semmoinen hakkuualue, minkä läpi alussa tuli, että kyllä täälläkin niinku ihminen ihan liikkuu, ollaan kumminkin täällä eteläisessä Suomessa, niin ei tämä nyt semmoista koskematonta erämaata tietenkään ole. Se nyt on sanomattakin selvää, mutta mitä parhainta sienestys- ja marjastusmaastoa kylläkin, että on erittäin puhdasta kaikki, sekä marjat että sienet. Täällä kelpaa käydä. Tällaista kyllä ihmisen kelpaa olla ja hengittää näissä maastoissa. Mahtaisiko sitä löytyä jo mustatorvisieni apajaa? Kyllähän se periaatteessa voisi jo löytyä. No kantarellia löydettiin ainakin taas. Niitä on täällä ihan kyllä mättäitten sisällä ja vähän jo tuommoisia vanhanpuoleisiakin osa, mutta katsotaan josko niistä saatais valtaosa kuitenkin otettua talteen. No niin, tuolla kun näkyy tuo aukea paikka, niin siellä on tämä meidän määränpää. Täällä on muuten aika komeita mustikkaakin, että niitä voitaisiin tästä kyllä kerätä. Mutta mennään nyt kurkkaamaan tuolta tuo hillatilanne. Että onko siellä mitään järkeä jäädä pidemmäksi aikaa keräilee marjaa. On tämmönen suopursualue tässä välissä ja juolukkaa. Mut tossa ihan ton lammen reunalla pitäisi sitten olla se hilla-apaja. Täällä on jo heti näitä hillan lehtiä ainakin, että mikähän sitten mahtaa tuo varsinainen marjatilanne olla, niin meidän tarvii varmaan vielä jatkaa hiukan pidemmälle tuonne lammen reunalle. On kyllä makea tämä tuoksu suolla. Siinähän on meillä tuommoinen hyvin elähtänyt hilla. Se voi olla, että täällä nyt ei sitä sitten kyllä oo ainakaan enää. Vähän
heikolta nyt vaikuttaa tämä. Lehtiähän näkyy kyllä joka suunnalla käytännössä, mutta marjoja nyt en oikein tahdo huomata täältä. Mutta pyöritään nyt vielä. Ei parane luovuttaa, kun tänne asti ollaan tultu. Karpaloita täällä näköjään vähän siellä täällä. Alkaa jo punertamaan. En tiedä kuinka paljon niitä täällä on, kun raakileita ei tahda huomata, mutta ei nyt ainakaan ihan suunnattomasti ole, kun jos niitä oikein paljon olisi, niin sen kyllä huomaisi sitten, mutta siellä täällä näkyy kyllä raakileita. Mutta niiden aika onkin sitten vasta joskus tossa paljon myöhemmin. Vaikka ne tässä jo osa ihan punertaakin. No tässä esim. Jos ne nyt kameraan näkyy yhtä hyvin mitä tässä luodossa, niin on jonkun verran karpaloa kyllä. Tossakin on tuommoinen rypäs, että sitä täällä näköjään olisi kyllä ihan mukavasti tulossa. Et en tiedä, täytyy katsoa jos jaksaisi täällä käydä sitten vielä karpaloilla, kun nyt kun kattelee, niin kyllä sitä täällä tosiaan on. On ihan joka puolella. Tuossakin on aika komian kokoinen. Osittain jo punertava. Samaten tuo tuossa. Kyllä tämä nyt aika pahasti näyttää siltä, että hillakausi on täällä ollut ja mennyt. Ja sitä kyllä täällä oli tuossa 2-3 viikkoa sitten raakiletta ihan mukavasti. Ja muutama kourallinen kypsääkin tuli saatua mukaan, mutta tämä toinen kerta täällä viivästi turhan paljon ja nyt on sitten auttamattomasti liian myöhäistä. Mutta nätti paikkahan tämä on kumminkin ja ei tässä mitään. Matkalla oli mukavat kanttarelliapajat ja tuolla on sitten vielä mustikkaa mitä voidaan kerätä. Niin tämä on ihan se osalta pelkkää voittoa tämä reissu. Ja keitellään tuosta sitten vielä nokipannukahvit perään, niin voidaan nauttia tästä Suomen kesästä ja metsästä. Kyllä ne kaikki hillat mitä täällä on, niin on tämmöisiä jo elähtäneitä, että ei täältä taida edes irrota niitä maistiaisia enää. Mutta ei se mitään, niitä saatiin jo silloin 2 viikkoa sitten. Ei tuo hilla mikään meikäläisen lempimarja kyllä ole, että se on semmonen, menee jonkun kanssa kyllä, mutta ei niitä montaa yksistään kyllä syy. Siellä on nyt se lampi koko komeudessa. Ei ole erityisen suuri, mutta ihan tuommoinen sympaattinen pikku erämaa lampi kuitenkin. Ja siinä olisi hieno, kun olisi joku pieni hirsisauna tai laavu tuossa rannalla, niin voisi siinä sitten viettää vaikka syysiltaa. Ja taas kanttarellia. Ei tämä lainkaan hullumpi reissu olekaan. Tuossa vieressä vielä ihan mukavasti tuommoista isokokoista mustikkaa, niin kauhotaan nekin sitten talteen ja jatketaan sitten taas matkaa tästä eteenpäin. Näissä maisemissa olisi nyt sitten tarkoitus kahvitella. Katsotaan tuolta joku kiva spotti. Ehkä tuolta laajalta ja jäädään siihen sitten pitämään pientä taukoleiriä. Otaanpas vielä. Tuolla voisi olla semmoista mukavaa maisemapaikkaa, niin siirrytään sinne vielä. Kyllähän tässä toki muutenkin on ihan komeata tämmöistä kallioista maaperää, mutta mä luulen, että tuolta saadaan vielä semmoset hyvät maisemakahvit. Juu, ei lainkaan hassumpi paikka kyllä tämä. Tähän me jäädään kahvittelemaan. Risukeitintä tuli.
pikkuisen sateen tehdä kohta, mutta toivottavasti nyt kerittäis kahveet edes tekemään ensin, niin ei sitten epäonnistu tämä keittelyhomma. Täällä vasta se komia paikka olisikin pienelle hirsimökille tai laavulle. Vaikka jossakin tuo kalliopaikka. Tai ehkä vielä parempi olisi tuo, mikäli tuolta näette tuo laen. Kyllä siellä kelpais istuskella ilta-auringossa ja vaikka pistää sauna lämpiämään. Pikakahviahan tämä ei ole, vaikka pikakahviastiassa onkin ihan on tänään aamulla ite jauhettua pannujauhatusta. Saadaan oikein autenttiset kahvit tästä. Kyllähän se vaan sen sateen tässä kuitenkin teki, mutta kyllähän se kesä kuivaa sen, minkä se kasteleekin. Että ei tässä nyt aleta pientä sadetta murehtimaan. Täällä parit pullansiivutkin on. Vähän se kyllä näyttää siltä, että saattaisi tuo ukkosen tähän tehdä, niin se on toki vähän ikävää, kun ollaan tässä melko korkeallakin tällä kohtaa, niin salamat vois pysyä kaukana, mutta pieni vesisade ei kyllä meitä haittaa tässä. Ei sitten alkuunkaan. Kunhan nyt tuo pulla ei tuosta kastuisi ihan mössöksi ainakaan, että ehdittäisi syömään pois. Ja maapähkinä voita pullan päälle, niin saadaan sitten hyvä evästys tähän, vaikka tää pulla nyt muuten onkin vähän semmoista höttöä, että ei sitä nyt sillä lailla ihan hirveästi tuu syötyä noin muuten, mutta silloin tällöin saa pullahötöstäkin nauttia. Kyllä se nyt aika ikävän sateen sitten kumminkin tähän pisti, että piti olla semmoista aika selkeää tuo ennusteen, mutta en tiedä, jos ei tää tästä pian lakkaa, niin melkein täytyy tältä erää tämä retki lopetella, että tuli nyt kumminkin käytyä ne hillat katsomassa ja mustikkaa nyt ei ollut sillä
lähtökohtaisesti ajatuksena ihan hirveästi kerätä, ellei löydy hyvää paikkaa, niin se ei ole sinänsä murhe. Ja kantarellia tuli sitten ihan kuitenkin mukava määrä, ja tuossa varmaan sitä löydän vielä lisää, on pari semmoista tuttua paikkaa, niin katsotaan ne. Mut juodaan kahvit ja katsotaan sitten, että mihin tämä keli tästä vielä kehittyy. Tästä saattaa nyt käydä ilmi vähän tämän paikan jylhyys, että kuinka korkeita kallioita täällä on. Vähän tämmöistä maastoa, että jos näihin tulee yksin, niin olisi hyvä aina kertoa jollekin, että missä on, eikä vaan lähteä sitten omiin päin sienestään tai marjastaan. Että jos täällä sattuu jotain ja ketään ei tiedä missä on, niin siinä sitten voi se löytäminen kestää oman aikansa, ellei nyt sitten ole jotakin puhelimessa sillä lailla, että voidaan paikantaa sen avulla, mutta on aina hyvä silti mun mielestä kaikesta huolimatta antaa jonkun ihmisen tietää, että mihin on mennyt, ja vaikka silloin tällöin pistää sitten infoakin, että missä liikkuu. Se on eri asia, että jos on jossain vaellusreitillä tai jotakin, missä ihmiset liikkuu paljon, mutta tämmöiset vähän erämaisemmat paikat niin on arvaamattomia ja monesti Suomessakin koetaan sillä lailla turvallisiksi, mutta sitä ei ikinä tiedä sitten, että nytkin on taas satelee ja märkää, niin kalliot on liukkaita, kun siinä on sammalta päällä. Että tästäkin kun ottaisi yhden harppauksen tuonne, niin olisi meikäläinen aika äkkiä tuolla montun pohjalla. Mutta nämä on silti hyviä kantarelliapajia, kyllä tämmöiset aurinkoisemmat kallionrinteet, että sen takia tämä meikäläinenkin tässä keikkuu, ja tosiaan ihan niin kuin tuossa neuvoinkin, niin olen myös ilmoittanut tämän sijaintini, että ihmiset tietää missä liikun sitten. Täällä kumminkin tulee ihan kilometrikaupalla nyt tässä maastossa liikuttua edes takaisin, niin on hyvä, että tarkka sijainti sitten tiedossa, kun tarvii meikäläinen täältä etsiä. Mutta kattokaahan mitä täältä löytyy. Mustatorvisieniapaja. Ei huono. Katoin tuolta, että onko siellä jotakin karhunsontaaleja, mutta kyllähän se on ihan mustatorvisieni. Ja tuolla lisää. Ai että, ei lainkaan. Ei hassumpi homma. Ja mitäpä tuo mustatorviapaja löytö oliska ilman uutta kantarelliapajaa, että täältä saadaan kyllä tuo ämpäri nyt varmasti täyteen. Sienien puolesta enemmän kuin onnistunut reissu kyllä.
reissulta ollaan kotiuduttu ja kyllähän sieltä ihan mukava saalis tuli sitten mukaan, että sitä illaa ei sitten löydettykään enää, mutta tommonen yllättävä musta torvisieni apaja löytyi ja sitten ihan niin kuin epäilinkin, niin kantarellia sieltä löytyi ihan sillä lailla, vaikka edes koittanut etsiä, että tämänkin ehkä olisi varmaan ämpäri voinut saada täyteen, mutta ihan mukava saalis silti ja mustikkaa ei sillä ei tullut kans yritettyä edes kerätä, että mitä sieltä nyt sitten tuli jokuisia desejä, kun oli semmosia puskia, ettei malttanut olla poimimatta, mutta täällä on lähempänä parempia mustikkapaikkoja, niin ei viitti ollenkaan siellä sitten aikaa tuhlaamaan sen enempää sen mustikan takia. Tältä erää voitaisiin oikeastaan sitten päättää näihin tunnelmiin, että kiitos oikein paljon kun viihdyit mukana tällä sieni- ja metsäretkellä ja nähdään sitten taas seuraavien videoiden äärellä.